Tervetuloa internetin parhaimpaan testausohjelmaan, nimittäin Pikatestikaali kakkosiin. Tänään me testataan Herra Hakkaraisen omenalimonaadia. Mä en keksi mitään hauskaa ja omaa peräistä, joten... Eli me testataan, että onko tästä nyt mitään. Läpäiseekö tää nostalgiatestin? Nimittäin maistuuko tää ihan Herra Hakkaraiselta? Mitä vittu? Nyt avataan. Wow. Ei mennyt yhtään niin hirveästi kuin olet. Vittu, pöydälle meni. Ei kuulosta oikein Herra Hakkaraiselta. Tosin, en mä tiedä onko sitä aiemmin missään koskaan kuultukaan. Maistetaan. Ei väsytä. Ei tee mieli niinku kävellä unissaan. Kivan pistävä alkumaku ja pehmeä jälkimaku. Ihan hyvää oli. Tämä oli pikatestikaali ja seuraavaan kertaan.